Hei täältä Hakunilan kirkosta. Tänään voitte seurata Raamatun kertomusta 5 leipää ja 2 kalaa. Ihmeellinen eväsretki. Täällä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, sanoi Andreas. Mutta ei se riitä alkuunkaan tällaiselle joukolle. Aurinko oli laskemassa pitkän päivän jälkeen. Jeesus oli vienyt oppilansa syrjään. Joku oli kuullut ja levittänyt sanaa, että Jeesus oli ylittämässä järven. 5000-päinen joukko oli vaeltanut teitä pitkin ja peltojen poikki. Kun Jeesus rantautui, kaikki olivat odottamassa häntä. Älkää olko huolissanne. Nämä ihmiset ovat kuin lampaat vailla paimenta. Minä puhun heille. Niinpä Jeesus iltapäivän aikana opetti kansalle Jumalan valtakuntaa ja paransi monia sairaita. Kun ilta tuli, jotkut oppilaista alkoivat käydä levottomiksi. Kohta heillä on nälkä, yksi sanoi. Eikä hän niin sanoissaan ajatellut vain kansaa. Kuten minullakin. Miksi emme lähettäisi väkeä kyliin hankkimaan itselleen illallista, ehdotti toinen. Miksi ette itse anna heille syötävää? Kysyi Jeesus. Hän ei tarkoittanut kuulostaa ilkeältä, koska hän tiesi jo, mitä aikoi tehdä. Juuri silloin Andreas toi pojan eväineen Jeesuksen luo. Tässä on kaikki, mitä minulla on, Herra. Anna sen, jos siitä on apua. Jeesus opasti oppilaitaan järjestämään kansanjoukon ryhmittäin nurmikolle istu. Sen jälkeen Jeesus otti pienen korin, siunasi leivät ja kalat ja kiitti niistä Jumalaa. Sitten hän mursi leivän ja kalan ja antoi ne oppilailleen jaettaviksi. Oppilaat kiersivät joukkojen keskellä murtaen paloja leivästä ja jakaen pientä kalaa. Herkku illallinen, sanoi joku, enpä osannut odottaa. Toiset hotkivat ruokansa eikä aikaakaan, kun kansa istuutui taas alas kuuntelemaan. Tämäpä ateria nautittava kerrassaan, ihmiset sanoivat. Jeesus käski oppilaiden kerätä tähteet. Emme kai aio jättää vuorelle sotkua, hän sanoi. Mutta se oli helpommin sanottu kuin tehty. Oppilaiden, väkijoukon ja pienen pojan ihmeeksi tähteitä kertyi 12 korillista, eikä kenelläkään enää ollut.